Moikka ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa me katsellaan lehtiotsikoja tai höpötellään niistä. Ja tätä muuta on muuten toivottu joskus jo viime vuoden puolella, että tekisin tämmöisen uutiskatsaustyyppisen videon. Ja nyt niinku saavani pitää. Mä ajattelin myöskin tehdä tästä semmoisen, tiedättekö, hyvin raaka version, mikä on tietenkin mulle aina helpompaa, kun ei tarvitse editoida niin paljon. Kyllä vain. Mun on pakko sanoa, että mua vähän ehkä jännittää höpöttää mielipiteitä uutisotsikoista ja tämmöisestä. Koska siis vanhassa blogissa sitä sai aina selittää ja puolustella, tiedättekö, omia mielipiteitä ja tämmöisiä. Ja varsinkin kun siis mielipiteitä on niin monia, niin ei ole siis niinku yhtä ja oikeaa mielipidettä, ei ole niinku oikeaa ja väärää mielipidettä, on vaan mielipiteitä. Mutta koska tänä päivänä kaikista täytyy aina niinku, tiettekö, niinku jonkun ottaa hernen nenään ja tämmöstä. Joten mun on pakko sanoa, että mun vähän jännittää tämän videon tekeminen, koska en ole kauheasti siis tehnyt näitä tämmösiä mielipidetyyppisiä videoita tai julkaisuja ylipäätänsä, siis kunnolla moniin vuosiin, joskus blogissa aikoinaan tehnyt, ja sitten mä kyllästyin siihen, että kun piti niinku, tiettekö, koko ajan puolustella sitä omaa mielipidettä ja tapella ja kaikki tämmöistä. Ja mä en jaksa siis tapella, siis se on hyvin hyvin tylsää. Mutta tässä olis maanantain lehti, joten ei muuta kuin aloitetaan ihan, no, näistä niinku pääotsikoista. Elikkä on hiihtomiesten romahdus, mistä mä en tiedä yhtään oikeastaan mitään, koska mä en siis kauheasti ole kattonut noita siis olympialaisia. Niin en tiedä juurikaan muuta kuin mitä nopeasti näen. Siis mä en ole mikään semmoinen, että mua ei kauheasti siis kiinnosta urheilu. Voi ehkä ulkomuodostakin nähdä. Joo, mutta ei ole siis semmoinen, että mä niinku jaksaisin katsoa. Mun isä on itse asiassa semmonen, että hän tykkää kauheasti katsoa hiihtoa, ja hiihtoa jonkin verran isän tykönä tuli katsottuakin sillä niinku vähän sivusilmällä, sivukorvalla ja tälleen. Joo, sit olis Leijonien ihmennousu, josta mä en myöskään tiedä yhtään mitään. Mä en joskus kyllä kattonut noita nimenomaan niinku Leijonien pelejä, mutta nyt viime vuosina niin nekin on muuta niinku sillä niinku, tiettekö, lössähtänyt. Sitten on asiantuntija, Yhdysvallat pelottelee Venäjää myyrällä, Ukrainan tilanne tulen arka, Niinistölehdelle näin Putin on muuttunut. Mä en valitettavasti ota näihin tämmöisiin, siis sen ihmeemmin kantaa, koska siis näistä nyt ei voi tietää sillä tavoin. Mutta no ylipäätänsä siis politiikka, tämmöiset. Mä nyt toki toivon, ettei niinku mitään isompia siis sotia tulisi, koska sodat on mun mielestä niinku niin turhia kuin olla ja voi. Että joskus olisi sillä niinku, ihan oikeasti, että voitaisiko vaan niinku saada tähän maapallolle vaikka rauha, mutta koska ihmiset on kuitenkin tämmösiä, tiedättekö, että meissä on hyvää ja meissä on pahaa, niin se rauha on niinku semmoinen, mikä ei tule ikinä tapahtumaan, koska niissä on kaksi puolta ja aina joissakin ne puolet ottaa voiton. Sitten täällä näköjään joku, että Renny Harlin ja Johanna vaimo, kesävauva tulossa. Onnittelut heille. Kesävauvat on aina kivoja. Etätyö aiheutti uniongelman, unilääkäri huolissaan. Mut katsotaas nyt kuitenkin, niin käännetään sivua. Ekalta sivulta löytyy tietenkin Skodan mainos. Mä en nyt tietenkään autoista tiedä tämän enempää, mutta ei se nyt mitenkään hassummalta näytä tossa noin, mutta niin, siis mullahan itsellä ei ole ajokortteja, joten mä olen huono kertomaan autoista mitään. Toki tää nyt on vaan mainoksia. Minä kerroin mainokseen nyt tämän mielipiteeni. Joo, sitten löytyy tää Yhdysvallat pelottelee Putinia myyrällä. No, niin kuin sanoin, tästä mä en uskalla tähän näin ottaa mitään sen ihmeempää kantaa, koska mulla ei, mä en ole siis tätä asiaa tutkinut niin kunnolla. Mutta toivon ainakin, että ei siis tule mitään tämmöistä. Siis sotaa, koska se ei ole mitään kivaa. Sitten täällä oli, että Marinin hallitus voisi ottaa ajatusmallia Ruotsista. Edelleenkään en tiedä yhtään mitään, koska mua ei siis oikeasti politiikka niin kauheasti kiinnosta. Ehkä jonkin verran pitäisi kiinnostaa, ja yleensä kun on äänestysjutut, niin sen verran kiinnostaa, että yrittää äänestää parasta. No ei vaiskaan.
Sitten on näköjään sopivasti olisi instrumentaariumissa tämmönen tarjous. En tiedä, onko tää voimassa. Tää on toimi voimassa näköjään siis tämän kuun loppuun saakka. Joo. Pitäisköhän mennä niinku... Mikä se on? Silmätarkastukseen. Tai vaihtaa tämän nyt nämä kakkulat. No en tiedä. Nämä on ihan hyvät kakkulat vielä tällä hetkellä. Ja siis mulla itse asiassa tulee näistä kakkuloista mieleen, siis laseista mieleen siis se, että joskus kun mä oon siis semmoinen, mä tykkään jämähtää siis pitkäksi aikaa, ja mulla ei ole siis näkö nyt heikentynyt mihinkään, niin mä en oo mitenkään ottanut siis sillä, että mä niinku siis, olen käynyt siis silmätarkastuksessa, kun on niitä joskus ollut sillä tavalla, että on mahdollisuus päästä useamminkin, niin ja sitten tossakin esimerkiksi on, tässäkin on esimerkiksi, että optikon näön tarkastus kaikille 0 €, niin voisi juu taas käydä tsekkaamassa, että niin kuin näkyykö, mutta ainakaan siis pari, ei ole siitä nyt enemmän kuin pari vuotta aikaa, kun mä oon viimeksi käynyt, koska tämä epidemia juttu, mutta ainakaan silloin ei ollut siis näkö huonontunut, ja mitä mä nyt tällä ei katselen esimerkiksi ympärillenikin, niin näen ihan hyvin. Että ainoa mitä voisi juu tehdä, niin vaihtaa siis silmälasit, mutta mä oon nyt jollakin tavalla tykästynyt näihin, siis silloin alkuun mulla oli näiden kanssa sillä tavalla, että joo, en tykkää, en yhtään. Siis nää on niinku, kun mulla on normaalisti on semmoset niinku kapeammat kehykset, että nää on niinku tämmöset vähän isommat. Ja siis mä saisin tästä näin aikaa vaikka kuulla, millaiset tarinat. No mä nyt voin sen verran sanoa, että mullahan on ollut blogin puolella silloin aikoinaan, siis vuosia sitten, ja on ollut väittelyt just jonkun seuraajan kanssa, että kun siinä oli sitä, että mun vanhat lasit oli ihan kamalat, että täytyy vaihtaa ne. Ja sitten kun mä jossain kohtaa, siis mähän ei todellakaan vaihda sitä mukaan, kun joku mulle sanoi, että nyt täytyy vaihtaa. Mutta sitten jossain kohtaa vaihdoin sitten näihin, kun nää tuli sitten vastaan, että mä olin, hei, nää onkin tosi kivan näköiset. Kun siis se aikoinaan siis asiaa valittanut, mikä ei tykännyt siis mun niistä vanhemmista laseista. Ja nimenomaan hän suositteli mulle tämmösiä laseja. Mä muistan sen, tai siis kehyksiä. Ja sitten kun mä niin kun löysin nämä, mihin mä tykästyin. Ei ole siis mitään tekemistä siis sen seuraajan mielipiteen kanssa, koska siitä oli siis pitkä aika. Niin, sitten näitä haukuttiin. Että ota nyt vanhat kehykset takaisin. Ja sitten mä niinku, tässä niinku just tätä näin, niinku, että koskaan ikinä ei pidä niinku tehdä mitään asioita sen mukaan, mikä joku toinen, siis mitä joku toinen siis ihminen sanoo, että, no, että noi vaatteet tai noi silmälasit tai noi kengät on kamala, että laita semmoset, kun minä sanon ne tälläin. Niin, mä saisin oikeasti olla vaihtamassa varmaan mun kehyksiä tyyliin. Ehkä kerran viikossa, tai joka päivä, mutta joo. Tuli vaan siis mieleen nyt tästä kehysjutusta tämmönen, mutta joo. Tällainen on tunnelma Kiovassa, ja sit siinä näkyy noita panssarivaunuja. Mä menen eteenpäin, koska mä en nyt näihin osaa sanoa mitään mielipidettä. Että seurailen toki, että mitä tapahtuu. Mä vaan toivon, että oikeasti mitään siis näitä siis sotajuttuja ei tule, koska mielestäni niin soditaan ihan liikaa ja ihan liian pienistä, mutta joo. Sitten on, että jotain, että hyökkäys näkyisi myös bensapumpulla. Ukrainan kriisillä on merkittävä vaikutus polttoaineiden hintoihin. No mun mielestä kyllä noiden polttoaineiden hinnat on ollut nousussa jo kyllä ennen tätäkin, että mut joo, siis varmaan niinku sit lähtis vielä niinku tästäkin raketoimaan. Ja mä voin siinä kohtaa kyllä sanoa, että kun oikeesti toi polttoaineen hinta on... no on se nyttäkin jo vähän yli 2 €, mut siis miettikää, jos se maksaa 3 € litraalta. Niin kyllä loppuis varmaan siinä kohtaa meikäläisenkin autolla liikkumiset. Toki siis mullahan ei oo autoa, mutta mun miehellä on. Mutta siis kaikki semmoset ylimääräiset ajelut, että sit täytyis ruveta tietenkin niinku suunnittelemaan just jotain kauppareissuja tämmöstä näin. Niin... ja muuten sitä käyttää bussia, koska... täältä kuitenkin liikkuu suhteellisen hyvin bussit, joten pisteet sille. Tai noista kauppareissut on ehkä vähän haastavempi asia. Mut siis toivon, ettei toi bensa. Koska mun mielestä taas sekin on inhottavaa, että niinku tällä tavoin, tiettäkö, vähän niinku tulee niinku olo, että pakotettais ottamaan se sähköauto. Mutta kun kaikilla ei ole varaa ostaa mitään sähköautoa, koska nehän on käsittääkseni aika niinku kalliitakin loppupeleissä, niin niin mun mielestä toi on vähän ikävä semmonen kiikunkaan kuin juttu. Et joo, niinku toki luonnon kannalta, mutta sitten kun miettii sitä, niinku, että
Suomi on kuitenkin niin pieni maa, että kyllä mä niinku enemmän niinku vaatisin tätä sähköautoilua tai jotain muuta teollisuuden, en tiedä alasajoa, mutta siis semmoista, niinku, että niinku nämä isommat maat, missä on enemmän näitä päästöjä, että he ottaisivat enemmän näihin tämmöisiin niinku kantaa, tai niinku, että he yrittäisivät saada niitä päästöjä vähemmäksi kuin joku tämmöinen pieni Suomi. Niin, että, joo, ehkä on oma lehmä ojassa. Tällainen sää hiihtolomalla. Niin juu, hiihtolomatkin tulee ihan kohta. Apua. Ensi viikolla lomailevat jo Uusimaa, Varsinais-Suomi, Satakunta ja Ahvenanmaa. Okei, eli ensi viikolla on sitten Satakunnassa lomat. Mitäs se sitten lupailee? +2, +3, +1, +1, -3, -1, -1, 0, -2, -1. Eli aika lämmintä siis kuitenkin tänne etelään. Joten kivat siitä. Sitten täällä on tämmönen, kun katsastusraportti paljastaa isot erot. Eli täällä on tämmönen juttu autoista, että mitkä autot joutuu noihin katsastusjuttuihin. Niihin nyt ei ole meikäläisellä mitään sen enempää siis sanottavaa. Puhun nyt vaan kerroin. Kolmijalkainen metsäkauris kituu. Moi voi. Se on kyllä ihan totta, että tommoset luonnoneläimet niin ei pärjää kolmijalkaisina kyllä yhtään. Mutta siis esimerkiksi jos koiralla tulee vaikka syöpäjalkaan, niin voi ottaa sen niinku jalan pois ja koira pärjää niinku kolmella jalalla. Olen nähnyt videoita, missä pärjää. Potilasteholla silti parkkisakot. Tämä on kyllä mun mielestä vähän erikoista. Mun mielestä tommosissa tilanteissa niinku voisi mun mielestä pikkasen niin miettiä sitä, että voisiko niin tähän tehdä jonkun semmoisen lievennyksen, koska niin kuin, ei tämä potilas nyt kauheasti varmaan voi sieltä teholla niin lähteä viemään pois sitä autoa ja tälläin näin, niin vähän sillä ikävä. Vantaan sammakoilla menestyttiin kisassa. Yleensä voittoiset otokset on kuvattu etelän kirkkaissa vesissä. Nää on valokuvausjuttu, oikein kiva. Tossa näkyy toi kuva nopeasti. Siis tosi kiva. Siis niinku ei siis mikään siis sillä tavalla ihmeellinen kuva, mutta kuitenkin paljon puhutteleva kuva. Et aina ei tarvitse niitten kuvien olla mitään. Kun siis mun mielestä aika paljon noissa tietyissä noissa valokuvakilpailuissa, mitä mäkin olen niinku seurannut ja kattellut, niin on siis tätä kuvan käsittelyä tosi paljon ja kuvan manipulaatiota. Mikä on ihan fine, ei siinä mitään. Mutta jos on niinku semmonen, että mun mielestä niinku pitäisi olla sit sillä, että niinku, et esimerkiksi komposiittikuvat, mitkä on siis rakennettu siis monesta eri kuvasta, niin mun mielestä niitten kuuluisi sit niinku kilpailla niinku omassa kategoriassa keskenäänsä. Ja sit vaikka just niinku luontokuvat, mihin ei ole juurikaan mitään niinku editointeja tehty, siis jotain pientä mun käsittääkseni niihin sai tehdä, niin ne sitten niinku asia erikseensä ja niinku kaikki tämmöistä näin, niin joo, mä itse myöskin kuvan käsittelen kuvia jonkin verran, mutta mäkin pyrin siihen, että ne kuvat on kuitenkin semmosia realistisia. Eli ei ole niinku esimerkiksi joku kirkas auringon, tai sanon kirkas kukkapelto ja sit siellä kuitenkin taustalla siis taivas näkyy niinku kuu ja tähdet, niin se ei ole kauhean niinku realistinen. Ihan oikeasti ei ole, koska siis kukat menee nuppuun yleensä yöseeksi ja ei ole kauhean valosaa. No okei, valottamalla siis saa kyllä valosankin, mutta sitten yleensä tähdet ja tämmöiset kyllä kärsii siinä, mutta niin kuin monesta asiasta. Yes. Ikä erottaa turhaan naiset toisistaan. Elämänvaiheet. Tuore selvitys korostaa ikäpolvien välisen rikkauden merkitystä kaikille. Eläkeläisenä on vapaa ja tilille tulee rahaa töitä tekemättä eläkeläisyys. Kuulostaa siis todella hyvältä, mutta siihen voi liittyä arvaamattomia sävyjä ja jo monta vuotta ennen eläkkeelle siirtymistä. Ai, tai joku eläkejuttu. Okei. Nuoruuden ihailu. No siis mä oon ainakin tykännyt siitä, kun mä oon siis keskustellut niin kuin siis vanhempien naisten kanssa. Ja on ollut kiva kuulla heidän niin kuin, no, elämän tarinaa. Niin kuin sillain, ja ihan neuvojakin heiltä, että mitä jotain asioita pitäisi hoitaa ja niin kuin tällä. Toki sitten heillä on näitä tämmöisiä ehkä vanhollisia ajatuksia johonkin tiettyihin juttuihin, mutta siis
Joo, siinä mielessä ikä erottaa turhaan naiset toisistaan, koska naisia me ollaan kaikki, kaikilla meillä on naisten ongelmat. Että ainoastaan ehkä sitten se, minä vuosikymmenenä ja tämmöisenä ollaan eletty, eli mihin ollaan niinku totuttu, että jos sä oot syntynyt vaikka joskus 30-luvulla, niin se on sitten eri. Jos sä oot syntynyt joskus 2000-luvulla, niin ollaan niinku ihan eri kohdassa. Mutta siis joo, siinä mielessä, niinku, että turhaan ikä erottaa. Nuorella on oikeus unelmoida. Pandemia on lisännyt uhan tuntua ja vähentänyt toiveikkuutta nuorten maailmassa. Voin kyllä kuvitella tämän, koska varsinkin kun nyt on siis esimerkiksi koulujen kanssa, että ei tiedä, että miten niinku nämä niinku työllistymisjutut, esimerkiksi jos sä valmistut tai niitä menet opiskelemaan, että miten sä sitten pääsit niinku töihin kiinni, koska on kaikkia näitä sulkuja sun muita. Toi, että on oikeus unelmoida, niin siis kaikilla on oikeus unelmoida, niin kuin, ihan sama minkä ikäinen. Mullakin on siis paljon kaikennäköisiä esimerkiksi unelmia, mitä mä en sillä tavalla ehkä nettiin niin kauheasti tuo, koska mä haluan jotkut jutut niin pitää niin omana tietona ilman, että tietyt ihmiset tulee mulle kertomaan, että älä kuvittelekaan unelmoimassa tommosia asioita. Koska siis joo, mä olen saanut kuulla näitä asioita siis aikoinaan jo blogissa. Toki joo, vois kyllä enemmän miettiä näitä unelmien kertomisia ja esimerkiksi mielipiteen kertomisia nyt, kun toi on selkeästi rauhoittunut. Siis mähän en ole blogiin juurikaan saanut mitään, en ole saanut mitään ikävää kommentointia. Instagramiin mulla on tullut muutama ja sähköpostiin muutama. Mutta ne on oikeasti niinku yhdellä kädellä laskettavissa, että se on niinku, jättekö, no en viitti sanoa tässä sitä sanontaa, mitä mä ajattelin, mutta siis se on niin pieni määrä, että niinku, et ne pystyy oikeasti niinku sellainen sivuuttamaan. Mutta joo, että voisi kyllä enemmän ottaa näitä, jättekö, mielipidejuttuja tämmöisiä näin. Mutta siis mun mielestä kaikilla juu on oikeus unelmoida, ja unelmoikaa siis ihan oikeasti, niinku, antakaa mennä, vaan niinku, haaveilkaa olevanne jossakin, mitä voisi ajatella, Malediiveillä turkoosin veden ääressä sillä niin juomassa semmoista, mikä maitaita, en mä tiedä mitä, mutta jotakin kivaa juomaa sillä niin ottaa vaan ihan rennosti, joo. Mutta joo, kyllä mä sen ymmärrän sitten taas tämänkin, että kun ei niin kuin tiedä mitä niin kuin tulevaisuus tuo nyt tullessaan tämän epidemian kanssa. Ja sitten on, tosi moni on just sitä, että kun ei ole välttämättä koulua, että joutuu tekemään etäjuttuna sitä koulua, ettei niinku pääse niinku tapaamaan ihmisiä, niin siinä ihmiset, siis nuoret nyt tässä tapauksessa, niin varmasti masentuu, koska ne on vaan siellä sisällä itseksensä. Että se, että sä niinku netin kautta jonkun kanssa keskustelet ja tälläin, niin eihän se ole sama asia kuin se, että sä oot niinku kavereiden kanssa siinä niinku livenä, siinä hetkessä. Että se ei ole sama asia. Niin en mä yhtään ihmettele, että on niinku tullut tätä tämmöstä ahdistusta ja semmoista, että kyllä tällä pandemialla niinku, tällä on vielä niinku suuret vaikutukset, että mitä tulee vielä niinku, tiettäkö, tulevaisuus, mitä se vielä pitää sisällänsä ja kaikkea, mutta sen mä sanon, että unelmoikaa, aina unelmoikaa siis, älkää päästäkö siitä irti missään kohtaan. Rutiinien muutos on tuonut uniongelman. Etätyön seurauksena nukkumaanmeno aika on siirtynyt voimakkaasti eteenpäin. I should know. Joo. Mullahan on ollut siis tätä näin, että mä vaan siis tykkään. Jos mulla ei ole siis aamulla mitään menoa, jättekö, että mun täytyy vaikka 9 olla jossakin, niin mä valvon. Se tuntuu mulle ainakin itselle niin kuin ihan luonnolliselta ja tämmöiseltä. Mut mä en nyt tiedä, onko mulla varsinaisesti niin kuin uniongelmaa, koska kyllä mä niin kuin sit saan kuitenkin sen mun 7-8 tuntia nukuttua ihan hyvin, että ei niin kuin siinä mitään. Hieman jo väsyttää, mutta nyt kun on sitä omaa aikaa ja hups, yhtäkkiä ei väsytä enää lainkaan. Tää on kyllä totta. Toki mullakin on ollut semmoisia, että ei ole niinku tuntunut siinä, kun oot touhunut illalla jotakin. Mä oon kirjoittanut esimerkiksi kirjettä tai editoinut videota tai jotakin. Niin siinä kohtaa ei ole niinku tuntunut juu väsyneeltä. Mutta sit kun sä menet sänkyyn, niin sit sä oot niinku, hupsista. Nukahtaakin helposti. Mut joo, siis mullahan ei nyt ihan tommosta oo, että olisi niinku uniongelmaa varsinaisesti ja tämmöstä. Mut joo, siis semmoinen tietynlainen rytmi on ehkä itselläkin mennyt vähän sillä vähän pois, että
Ikävä kyllä tällä hetkellä nukkuminen kilpailee ajasta täysin sekundaaristen asioiden kanssa ja kärsimme seuraamuksista. Noin puolet suomalaisista työntekijöistä herää joka aamu väsyneenä. No mä en tiedä, onko mä aamuksi sillä varsinaisesti väsynyt. Mä kyllä tarvitsen, tiedättekö, semmoisen hetken, kun mä niinku starttaan tähän uuteen päivään. Mut kyllä mä sit sitä aika nopeasti niinku herään. Ja varsinkin, kun mä saan kofeiinia, eli joko kahvia tai nokkoa, niin mä herään suhteellisen nopeasti ja olen suhteellisen pirteä. Et esimerkiksi nyt viime yönäkin nukuin semmoset 6 tuntia suhteellisen sikeesti. Ja aamulla nousin ylös, söin aamupalan, join nokkua ja tässä mä olen tälläkin hetkellä. Siitä aamusta on jo mitä 4,5 tuntia aikaa, joten vaikutaanko väsyneeltä vai pirteältä? Joo. Mut joo, siis kyllä mä silti ymmärrän, että työt on varmasti aiheuttanut tota näitä tämmösiä joillakin, että ainoa mitä mä sanoisin, että vaikka sä niinku valvot vähän myöhempään, niin sä saat kuitenkin ajatella, että sä niinku nukut sitten niin pidempään, että sit sä saat kuitenkin sen saman määrän unta nukuttua, niin silloin sen ei pitäisi niinku vaikuttaa sillä tavoin. Ainakaan mun mielestä. Helmikuu on mullan vaihtoaikaa. No meillä ei täällä ole sisällä yhtäkään multa. Tai siis ei ole siis mitään, minkä multia siis vaihtaisi. Että tää nyt ei ole meikäläiseen. Mutta ihan tiedoksi vaan kaikille, joilla on kasveja sisällä, niin vaihtakaa mulla nytten. Tosin mä kyllä veikkaan, että aika moni teistä kyllä jo siis tietää näitä. Jaha, täällä olisi Läntisen Tommi. 40 vuotta musiikkia sydämen palo on tallella. On pettynyt siihen, miten kulttuuriala on kohdeltu korona-aikana. Se on kyllä ihan totta, siis sillä tavalla, että siis kulttuurialahan on tosi paljon kärsinyt. En tiedä mikä ääni oli, sitä mä tässä vähän ihmettelin, että mitä ääniä täällä kuuluu. Mut joo, että on siis tosi paljon toi kulttuuriala siis kärsinyt tämän pandemian aikana, mikä on siis tosi ikävää, ja sitten on tietty ravintola-ala ja kaikki tämmöset, niin hoijakkaa sentään. Toivottavasti tästä näin, siis mä oikeesti toivon, että tää niinku lähtis tästä niinku oikeesti eteenpäin, että tiedättekö, vapaus koittaa ja näin. Mut joo, Läntisen Tommi on siis UMK siinä kilpailussa mukana, jos ette vielä tiedä. Käykää kuuntelemassa hänen kappaleensa ja vaikka muita. Ja oliko se nyt tämän kuun lopussa, kun on se kilpailu, jossa sitten äänestetään, että kuka meiltä lähtee sinne Euroviisuihin. Mä en ole itse siis Tommi Läntisen mikään fani. Olen jotain hänen kappaleitansa kuunnellut omassa nuoruudessani. Tää on ainakin hauska aina sanoa, omassa nuoruudessa, mutta sitten kun muistelee sitä, että niin, mä täytän pian 40, siis en nyt vielä mitä yli vuoteen, mutta kohta kuitenkin. Niin jopa minä olen nuoruudessani kuunnellut Tommi Läntistä. Siis en ole mikään fani ja tämmönen, mutta siis jotakin kuitenkin. Moni julkis on vaihtanut alaa, kätilöterapeutti isännöitsijä. Tää näköjään toi Antti Tuisku on suorittanut myös jooga-opettajan opinnot ja opiskellut liikuntaneuvojaksi. Täällä on siis iso juttu kaikista näistä. Näistä näin, mutta en mä rupea nyt näitä niinku lukemaan, mitä kukin tekee, mutta näköjään on jonkin verran. Enkä mä toisinkaan yhtään ihmettele tässä tilanteessa, että on hyvä olla. Tiedättekö, niinku, kun mäkin olen aikoinaan ajatellut sitä, niinku, että jos musta olisi tullut vaikka niinku ammattiblokkaaja, niin asiaa niinku erikseen, mutta niinku, silloin sä olisit tehnyt niinku työksessä oikeaa niinku blokkausta ja tämmöistä. Et joitakin siis Suomesta löytyy niitä oikea ammattiblokkaajia. Mutta siis, niin mä oon aina ajatellut sillä tavalla, että mulla on blokkaus ollut aina semmonen niinku harrastus. Semmonen, mitä on ollut kiva tehdä ja kiva kertoa ihmisille, että tällä tavalla minä nyt pukeuduin tällä kertaa ja kaikki tämmöstä näin. Mutta aina ajatellut sitä, niinku, että hyvä pitää niinku, tiedättekö, niinku joku työpaikka, siis ihan konkreettinen työpaikka. Et mullakin niinku tää blogi, mitä tää nyt on sometus, niin on siis semmoista, no, harrastepuolen juttu, että valokuvaus on sitten taas sitä mun niinku työtä, ja sitten sen lisäksi on just kaikki näitä, no, pienempiä työkeikkoja, mistä milloinkin, mutta niinku sillä, että mä oon tykännyt siitä, että mulla on niinku siis työpaikka,
niinku konkreettinen työpaikka jossain ja sitten mä pystyn niinku tekemään tätä sillain niinku tiedättekö, niin silloin tähän ei tule mitään stressiä. Mutta varmasti tämä epidemia on nyt vaikuttanut siihen, että on siis porukka vaihtanut näitä juttuja, tai siis niinku on tullut näitä siis niinku työjuttuja, siis työpaikan vaihtamisia. Joo, täällä on sitten tää kesävauvajuttu. Mä oikein katsoin, että onko tää jossain tyyli Hyyterissä. Hyyterissä otettu kuva, mut ei ilmeisesti oo, koska on melkoisen turkoosia tuo vesi. Varmaan jossain ulkomailla. Sitten tossa on myöskin Elisan noin ystävänpäiväalet. Mä oikein itsekin katsoa, että mitä täällä on puhelimia, että pitäisikö vaihtaa oma puhelin, mut ei mennyt ainakaan vielä tällä hetkellä näiden tarjousten perustelausta. Mulla on siis puhelin edelleen ihan ok. Niin, ei siinä ole mitään vikaa ja tämmöistä, mutta välillä on tullut sellainen fiilis, että vois ehkä ostaa uuden. Kun mulla on siis nyt tällä hetkellä toi Samsung S9, mikä on siis jo vanha malli, vanha luuri. Mutta se toimii ihan hyvin mulla. Se videojuttukin on ihan ok, niin kuin sillä lailla, että kun jotain videokuvaa YouTubea ja tämmöistä, niin se on ihan ok. Et toki mä oon miettinyt sitä, että niinku pitäis varmaan jossain kohtaa vaihtaa niinku uudempaa. Mä voisin vaikka antaa sen mun vanhan luurin mun miehelle, koska mun miehellä on nytkin mun vanha luuri. Tää on niin kiva tämmönen, tiettäkö, kun voi niinku vaihtaa. Siis, tai niinku siis sillä, että jos mä vaihdan uudempaa, niin sitten mä annan niinku miehelle. Mutta siis joo, nyt tulee vaan näitä urheilu-uutisia, mitkä mulla ei siis pätkääkään kiinnosta. Sori nyt vaan, mä en. Mä olen anti-urheilija-tyyppi. Sitten täällä on näköjään näitä. Tiedättekö? Nämä sarjikset. Mä oon aina tykännyt katsoa näitä sarjiksia, vaikka ei niissä nyt mitään niinku ihmeellistä on. Tässäkin, että onpa upea kuutama. Mitä sinä teet siellä? Mitä te teette kuussa? Tossa noin toi. Juka hauska. Nää on kyllä niin kivoja. Mut hei, tää rupee loppumaan. Me käytiin tää jo läpittä. Mä ajattelin, että sä olis vielä mennyt pitemmän aikaa. Koska nyt täältä tulee vaan näitä, sanon nyt tän, mitä televisiosta tulee. Mitä sieltä nyt itseasiassa tulis? Mähän siis katon tosi huonosti televisioa. Ja jos mä yleensä siis jos mun täytyy katsoa, että mistä mä siis katon, että mitä televisiosta tulee, niin mä yleensä siis katon netin kautta sen, en lehdestä, koska siis meillähän ei lehteä tule. Tämänkin mä vaan ostin tänään, että näen mitä mä voin höpöttää teille. En kauheasti näköjään yhtään mitään, mutta kuitenkin. Mä oon joku UMK22 on tuolla, varmaan jotain musiikkikappaleita, kun on tosi lyhyitä. Salatut elämät. Oi apua, vielä salatut elämät tulee. Siis apua. Siis mä en oo kattonut niitä varmaan 19, 18 vuoteen, 17 vuoteen. Niin kuin et milloin mä oon viimeksi kattonut sitä? Varmaan silloin, kun siinä oli se joku ihme tyyppi, joka paljastui joskus ihme sekopääksi tai tämmöseksi. Ja sit myöhemmin mä sain kuulla, että sillä oli joku, ilmeisesti joku kaksoisveli. Mä en muista enää niitten nimiä, niin en voi sanoa. Mut joo, kertokaa mulle, mitä salatuilla elämällä, niinku, mitä siellä on tällä hetkellä. Guardians of the Galaxy, no sen vois melkein kattoo. Se on ihan jees elokuva. Nyt mä rupeen repimään tätä. Oi, Brittyvomankin tulee. Ei, mä katon mieluummin sen, se tulee samaan aikaan yhden kanssa. Niin. Minä katson tuon. Mut joo. Noin. Ei siinä siis sen ihmeempää. Yllättävän vähän oli uutisia. Tosi paljon näitä urheilupuolen juttuja tietenkin, koska on siis olympialaiset sun muut meneillä, joten en siis sinänsä ihmettele. Ja näin. Mutta joo. Eikä siinä tämän ihmeempää. Kommenttiboksi on vapaa. Tulkaa sinne keskustelemaan mielipiteitä. Tiedättekö, laidasta laitaan ja toisesta laidasta toiseen laitaan ja me nähdään sitten ensi videon parissa. Kiitos kun katselit. Moi moi!